Nyt näytämme, miten viimeistelet puutarhasi helposti Kekkilä-koristekatteella. Kekkilä-koristekatteella luot puutarhasi kauniita väripintoja ja saat helposti viimeistelyn yleisvaikutelman. Koristekate estää rikkakasvien leviämistä ja suojaa maaperää niin kuivina kuin sateisinakin kausina. Lisää havurodomultaa katettavalle alueelle niin, että penkki tulee täyteen. Voit halutessasi kääntää vanhaa pohjamaata tai sekoittaa siihen uutta multaa. Kitke vanhasta maasta rikkaruhot huolella. Tasa ja tiivistä maa haravalla. Seuraavaksi asennetaan katekangas. Kankaasta leikataan istutusalueen kokoinen pala. Kankaan reunat upotetaan multaan kääntämällä. Sommittele taimet oikeille paikoille ja leikkaa ristiviilot kankaaseen. Kaiva multaan kuopat astiataimille. Ennen taimen istutusta multa kastellaan, jotta juuristo saa heti tarvitsemansa kosteuden. Aseta taimet paikoilleen ja lisää paakun päälle uutta multaa. Tiivistä vielä multa kevyesti taimen ympäriltä. Paakun pinta voi jäädä hieman mullan pinnan alapuolelle. Kastele kerran viikossa, kuivina kausina 2 viikossa, noin 10 litraa kerta, kunnes taimet ovat juurtuneet kunnolla. Viimeistele kekkilä koristekatteella. Siisti kankaan pinta ylimääräisestä mullasta ennen katteen levitystä. Sopiva kerrospaksuus on 5 senttimetriä.